Voitaisiin pikkuhiljaa istahtaa kaikki alas, päästään aloittelemaan. Oikein lämpimästi tervetuloa kaikille. Tämä on ihan mieletöntä seisoa täällä. Tuossa just mietittiin, että tässä 2 vuoden hanke on hieman venähtänyt ja kohta ollaan 4 vuotta tehty Kulkitsin hankkeessa töitä. Ja mä oon tosissaan Sanna Hemnel, toiminut alusta asti tässä hanke vastaavana ja todella huikeaa, että näinkin moni Kulkits-koulutettu ja muu Kulkits-hoito-ohjelmasta kiinnostunut pääsivät paikalle. Nämä on tosissaan ensimmäiset, mutta toivotaan, että ei viimeiset, tai viimeinen tällainen Kulkits-päivä, mikä on osin tässä alkuaamupäivästä meillä on vähän hankkeen tavallaan esittelyä ja sen tulosten esittelyä ja paneelikeskustelua tiedossa, ja sitten iltapäivä on Kulkits-koulutetuille työntekijöille sit täydennyskoulutusta. Meillä on Australiasta asti vahvistusta tänään pitämässä meidän luentoja. Ja ehkä muutama semmoinen käytännön asia. Toivottavasti kaikki sai nimilaput tuosta ilmoittautuessa ja semmoisen palkintokortin. Pitäkää nimilaput kaulassa, kun menette lounaalle ja näin, että tiedetään, että täällä on kaikki, ketkä kuuluukin olla. Ja niitä palkintokortteja niin pitäkää takataskussa, että sitten nuo toiminnalliset pisteet, ne aukeaa hetkeksi tuossa ennen luentoa 10-10.30, että siinä ehtii jo pikkasen kurkkimaan, etenkin ne, ketkä eivät sitten loppupäivää osallistu, niin voi käydä katsomassa. Ja sitten meillä on se ensimmäinen luento 10.30-11.30, ja sen jälkeen toivotaan, että mennään vähän porrastetusti lounaalle, että jos toiveena voisin esittää, että eteläsuomalaiset jäisi vaikka siinä, tiedetään, että kaikilla on varmasti kova nälkä, mutta jos jäisitte tuohon kiertämään niitä pisteitä siitä ensimmäisen puolen tunnin ajaksi, niin ei ruuhkaudu nämä lounaspaikat sitten niin kovasti, ja sitten te lähdette siitä suurin piirtein sitten 12 aikaan lounaalle. Ja sitten päivän lopuksi meillä on vielä yllätysesiintyjä. Mutta mä jatkan tuossa myöhemmin hankkeen esittelystä, mutta mä pyydän ensin lavalle meidän HUSin lasten ja nuorten toimialajohtaja Jari Petäjän, niin hän avaa päivän. Tervetuloa, Jari. For our Australian guests, I presume I'm being escorted here and I keep on bombing to this friendly creature. We never say anything to each other. We communicate by hugging, and I think that might be a good way to, live a life. So, thanks once more. Joo, kiitoksia tilaisuudesta sanoa ehkä niin kuin rooliltani edustan palvelujärjestelmää ja sieltä ravintoketjun tietynlaisesta yläkulmasta, eli erikoissairaanhoidon näkökulmaa. Koulutukseltani olen lastenlääkäri ja myös itse niin meillä on 3 aikuista lasta ja jo lapsenlapsia ja näin, niin voisin sanoa, että on tullut nähtyä lasten ja nuorten maailman kehitystä, oltua vastuussa siitä erilaisissa rooleissa vanhempana ja sitten ammatillisesti ja erilaisten perheiden ongelmien kanssa. Ja tämä oikeastaan niin näiden slaidien tarkoitus, sanon sen, mitä yritän tässä 15 minuutissa sanoa, niin on se, että me ollaan nyt mielenterveyden ja mielen hyvinvoinnin ja pahoinvoinnin, siis hyvinvointi ja pahoinvointi ei välttämättä ole sama asia kuin terveys ja sairaus, mutta me ollaan mielen hyvinvoinnin ja pahoinvoinnin kohdalla niin rakennettu sellainen maailma,
että se ennustettavasti, ja silloin kun me puhutaan väestötasosta, puhutaan lapsista niin kuin kokonaisuutena, jätetään yksilöt sivuun, puhutaan kokonaisuutena, niin meidän maailma tuottaa ja suorastaan niin kuin tehtailee pahoinvointia, joka sitten näkyy useimmat meistä edustaa varmaan palvelujärjestelmää joissain kohdissa, niin näkyy siellä meidän palvelujärjestelmässä. Ja juuri tällä viikolla niin olin puhumassa erikoissairaanhoidon haasteista profession järjestämässä lapsipotilaana tilaisuudessa. Onko tässä salissa ketään, joka sattumalta olisi osallistunut siihen maksulliseen koulutustilaisuuteen, ei näy käsiä, niin sanoin siellä, että me ollaan semmoisessa tilanteessa, että näiden mielen hyvinvoinnin ja pahoinvoinnin mielenterveyden asioiden ympärillä, niin meillä ei ole siis nykyinen järjestelmä, jolla me pyritään vastaamaan näihin asioihin, niin se ei ole käypä. Me tarvitaan uudenlainen hallintajärjestelmä, joka on jotenkin yhteismitallinen tämän ongelmatiikan niin kuin skaalan kanssa. Ja, niin tässä näkyy, miten kysyntä käyttäytyy. Jos noi olisi Suomen talouskäyriä, niin voitaisiin olla tyytyväisiä, mutta nämä ovat itse asiassa ennustekäyriä Suomen taloudelle 20 tai 30 vuoden kuluttua. Jos noita käyriä ei saada laskuun, niin tämän yhteiskunnan kantokyky kääntyy sitten, tai nämä ilmiöt vaikuttavat jo sillä tasolla. Ja niitä maailman muutoksia, joita me ollaan rakennettu, meillä on yltiö, yksilökeskeisyys on ainakin läpi länsimaailman niin normi ja aivan ennennäkemättömissä mittasuhteissa yhteisöllisyyden vastuun, velvollisuuden tunnon, tällaisten termien vastakohtana. Ja lapsilla tämä näkyy, että me edellytetään itseohjautuvuutta olennolta, joka ei lähtökohtaisesti ole lainkaan itseohjautuva. Ja leikki lapsen ja minkä tahansa nisäkäspennun ominaisuus tutustua maailmaan, harjoitella hallintaa erilaisissa tilanteissa, sen tila on vähentynyt. Lasten liikunta on vähentynyt. Me pohjustetaan fyysisten sairauksien ongelmaa, mutta me mielen puolella, niin jos meillä on yhtä aikaa esimerkiksi hoikkuusurheilu, siis ihan noiva yksilökulttuuri, ja sitten me kasvatamme sukupolvea ylipainoiseksi liikunnan vähäisyyden ja kehon hallitsemattomuuden kautta, aivan varmasti luomme ristiriidan itseluottamuksen ja elämänhallintakyvyn välillä. Lisääntynyt informaatiotulva, virikkeet ovat liiallisia. Me kaikki, tai suuri osa meistä, niin olen huomannut, viimeistään 50 ihmiset alkaa epäillä itsessään dementiaa, kun keskittymiskyky tuntuu, että se on jotenkin kadoksissa, ja sille on ihan fysiologinen selitys. Ei kenenkään kovalevy pysy järjestyksessä tässä nykyisessä informaatiotulvassa. Liian vähäinen nukkuminen, kidutuskeino silloin, kun halutaan ihminen murtaa, viemme lapsiamme siihen tai sallimme sen tapahtua vapaaehtoisesti. No, se, että lapset, että onko osoitettavissa, että sinänsä niin kuin häiriöt olisi yleistynyt, niin ei välttämättä näin. Tämä on monimutkainen ilmiö. Stressi on stressireaktio, voi olla lyhytaikainen, pitkäaikainen, mikä tahansa meille aiheuttaa stressiä, niin stressin, kaikki fysiologiset responssit, mitä meillä on stressiin, on tarkoitettu toimimaan lyhytkestoisesti. Niissä on sisäänrakennettuna se, että yksilö pääsee tilanteesta jonnekin rauhaan ja pystyy palautumaan ihan oikeasti fyysisesti ja sitten henkisesti, ja me tuotamme ympäristöjä, joissa stressi ei laukea. Ja sitten tämä lasten ja mielenterveyden
mielenterveyden, niin kuin puhummeko me noissa kysyntäkäyrissä mielenterveyden ongelmista vai kasvuympäristön kriisistä. Olen jo tähän vastannut niin kuin hyvin monilla sanoin. Ja miten tasa-arvo? Oho. Mä huomasin tuosta yhdestä slaidista, että tässä on muokkauspäivämäärän mukaan niin tämä vanha setti, mutta ei se tahtia haittaa. Tuolla Leena esitteli mulle Cool Kidsin näitä eri pöytiä ja siellä oli esiintymispelon juttuja. Meinasin napata sen lapun siitä mukaan, jossa luki, että se on siis ilmeisesti metodi hallita tähän, että sen kun puhut ja puhu mistä haluat. Niin, kyllä. Niin, näillä sanoilla niin ja miten miksi halusin tätä viestiä tällä tavoin rakentaa tähän päivän alkuun, niin Cool Kidsissä yhdistyy nyt monia niitä piirteitä. Se on näyttöön perustuva, se on vaikutushakuinen suoraan niihin ilmiöihin, jotka lasta siinä tilanteessa vaivaavat, ja se ylittää, että tämän koko hankkeen ajatus on, että me niin kuin tämänkin hankkeen kautta, ja itse asiassa varmaan osittain niin kuin aika lailla eturintamassa ylitetään meidän porrasteisen niin kuin hoitojärjestelmän vanhentuneeksi käyviä, tai sanotaan näin, että ne eivät enää, tämä porrasteisuus ei näissä asioissa, se ei toimi. Se on este luoda järjestelmä, joka on yhteismitallinen tämän ongelman luonteen ja laajuuden kanssa. Eli se, että me viedään näyttöön perustuvia menetelmiä etulinjaan ammattilaisten todellisiksi työkaluiksi sinne, missä lapsia kohdataan, varustetaan meitä itse kutakin, jotka kohtaamme lapsia, perheitä erilaisissa tilanteissa, varustetaan osaamisella, niin käsitellä. Toki tässä lapset tulevat Cool Kids-menetelmän piiriin hyvinkin organisoidusti, mutta tämä on kehityssuunta, jota me tarvitaan todella paljon lisää. Ja mä sanoisin, että oireellista, sanoisin ennemmin hyvässä kuin pahassa, on se, että jos me ajatellaan, mitä varten me ollaan hyvinvointiyhteiskuntaa niin kuin rakennettu pohjoismaista mallia, niin tämä ajattelu, niin tämän pitäisi niin kuin syntyä meiltä yhteisesti ja kaikkialla, mutta se niin kuin nousee läiskittäisesti ja pioneerien kautta. Ja yksi pioneeri tässä on ehdottomasti lastenklinikoiden kummit, jotka on tähän niin kuin lähteneet tätä tuomaan merkittävällä rahallisella tuella. Ja siinä mielessä niin mä halailen nalleja sitten jatkossakin. Kiitos. Hyvä. Seuraavaksi me jatketaan kollegani kanssa. Haluatko Tiina esitellä itsesi tässä kohtaa? Huomenta kaikille. Onpa ihanaa nähdä teidät kaikki täällä. Mä oon Tiina Kuusinen, psykologi ja yhdessä Sannan ja muiden meidän tiimien kanssa vetänyt Cool Kids-hanketta eteenpäin. Ja seuraavaksi me tosissaan esitellään hyvin lyhyesti hankkeen tavallaan etenemistä ja vähän tuloksia ja mitä ollaan saatu tässä vuosien saatossa aikaiseksi. Tässä ensin meidän hanketiimi, aika pienellä porukalla me ollaan tätä tehty, että siinä mielessä ollaan saatu paljon aikaiseksi. Jos mä voisin tässä kohtaa pyytää meidän tiimiläisiä vaikka sieltä yleisöstä nousemaan ylös, ja vaikka siellä on tosissaan toinen Tiina ja Linda ja Niina, ketkä on ollut meidän osa kouluttajia ja osa menetelmäohjaajia tässä hankkeessa mukana. Kiitos. Ja tosiaan, kuten Jari sanoikin, että ilman lastenklinikoiden kummien
tukea rahallisesti, niin me ei oltaisi pystytty tätä hanketta toteuttamaan. Ja me ollaan tosissaan nyt implementoitu Kulkits-hoito-ohjelmaa valtakunnallisesti perusterveydenhuollosta erikoissairaanhoitoon ja ensisijaisesti alakouluikäisten kanssa työskenteleville ammattilaisille. Toki täällä on paljon tänään läsnä myös Terapiat etulinjaan toimintamallin kouluttamia henkilöitä, ja me ollaankin tehty heidän kanssaan hyvin tiivistä yhteistyötä, ja olen kouluttanut tässä rinnalla nuorisoikäisiä sit toisen, tai sen Terapiat etulinjaan toimintamallin kautta. Kiitos, mulla on oma. Sulla on oma. Mikki. Eli mistä me lähdettiin silloin 2020 liikkeelle, kun hanketta startattiin? Mehän lähdettiin siitä liikkeelle, että on paljon lapsia, joilla on paljon ahdistuneisuutta, ja on lapsia, jotka kärsii arjessaan ahdistuneisuudesta, ei välttämättä häiriötasolla, mutta niin, että se vaikuttaa heidän arkeensa ja tekee siitä ehkä hankalampaa. Ja valitettavasti koronan ja kaiken muidenkin maailman myllerrysten myötä, niin tilanne ei ole viime vuosina helpottanut, ja juuri, oliko se tällä viikolla, ilmestyneen kouluterveyskyselyn myötä, niin ahdistus näyttää siltä, että se yhä kasvaa lasten ja nuorten parissa. Eli ongelmaa meillä edelleen on. Ja yhä useampi lapsi varmaan tarvitseekin apua siihen ahdistukseensa siellä arjessaan. Ja tosiaan lastenklinikoiden kummit lähti meitä hyvin tiiviisti ja intensiivisesti tukemaan, että me ollaan tätä näyttöön perustuvaa Kulkits-hoitoa päästy levittämään ympäri Suomen. Kulkits on hirveän käytännönläheinen ja mahtava hoito-ohjelma, joka samalla on näyttöön perustuva, ja me tiedetään, että se toimii. Se on ollut hienoa, että se on saatu ympäri Suomen kaikkien ammattilaisten käyttöön, ja yhä useampi lapsi on saanut apua. Tässä tosissaan, toivottavasti tämä näkyy, on vähän pienellä ehkä osa teksti, mutta ehkä vaan haluttiin esitellä vähän, että minkälaisia vaiheita hankkeessa on ollut. Ja tosissaan helmikuussa 2020 hanke startattiin, ja sitä ennen oli jo mittavasti suunniteltu ja mietitty ja valikoitu sitten Kulkits-menetelmäksi, mitä haluttiin lähteä viemään kautta Suomen. Valitettavasti samaan aikaan, kun meillä piti tulla kouluttaja Australiasta, mallin yksi kehittäjistä Ronra B., niin samaan aikaan samoilla askelilla sitten lähti korona myllertämään maailmassa, ja valitettavasti se kevään koulutus ei toteutunut, koska juuri silloin kaikki meni kiinni, ja hän ei päässyt tänne meitä kouluttamaan. Mutta nyt vihdoin, 3 vuoden odotuksen jälkeen, we have got our Australian presentation here today to train us in the afternoon. And yesterday we already got a taste of her training, but if you want to stand up and show yourself, Heidi Linehan. And okay, piti vaihtaa kieltä. Meinasin jatkaa englanniksi. Mutta tosiaan korona loi meillä vähän kapuloita rattaisiin siinä alkumetreillä, ja hidasti ehkä sen hankkeen aloitusta, että mehän päästiin sitten, meillä oli vasta syyskuussa 22 ensimmäinen koulutus sitten lopulta. Mutta toisaalta, vaikka se toi haasteita, korona, niin toisaalta me ei ehkä oltaisi saatu näin mittavia tuloksia aikaiseksi ilman koronaa ja sen mahdollistamia puitteita, että se mahdollisti meille uusia työtapoja ja muotoja, ja ne on tosissaan osoittautunut nyt vähän hanketta tukevaksi, että mehän ollaan nyt pystytty ehkä laaja-alaisemmin kouluttamaan etänä ihmisiä ja menetelmä ohjaamaan ihmisiä etänä, niin se on säästänyt paljon meidän työaikaa tässä niin kuin hankkeen aikana. Ja tosissaan menetelmäohjauksen myötä ollaan saatu, niin kuin, aikaisemmin meillä oli ehkä suunnitelmia siitä, että me muistan vielä hankkeen alussa, kun mietittiin, että kuka suhaa minnekin ja näin, mutta nyt ollaan saatu tiiviimpi tuki, kun ollaan muutaman viikon välein pystytty menetelmäohjausta laadukkaasti toteuttamaan. Mutta ehkä tästä ei sen enempää, voitaisiin tästä pitkältikin puhua, mutta tässä nyt tämmöinen kooste ehkä tämän hankkeen etenemisestä. Ja ehkä tuossa myöhemmin muutamalla dialla näytetään vähän, mitä saatiin sitten aikaiseksi ja kuinka paljon ollaan koulutettu. Ja toki jatkon suunnitelmien osalta tavoitteena on jatkaa mallin ylläpitoa ja juurruttamista täällä Suomessa ja jatkaa koulutuksia. Hyvä.
pitää sitä. Mä voin pitää. Tosiaan aloitettiin sillä, että Heidi on vahvasti kouluttanut ja tukenut meitä kouluttajia täällä Suomessa kouluttamaan kulkitsijaa, ja silloin 2020 marraskuussa startattiin ensimmäinen koulutus, jossa päästiin ympäri laajalti Suomen kouluttamaan lisää työntekijöitä. Heillä meni vuosi aikaa, että he pätevöityivät Coolkids-työntekijöiksi, jonka jälkeen me päästiin kouluttamaan heistä menetelmäohjaajia. Ja tämä on varmaan ollut se niin kuin avain siihen, että Coolkids on päässyt levittymään ympäri Suomen. Eli me ollaan saatu koulutettua menetelmäohjaajia ympäri lasten psykiatriaa tai noita yliopistosairaaloiden klinikoita. Ja he on sit omalla alueellaan päässyt menetelmäohjaamaan seuraavia koulutettavia työntekijöitä. Ja tällä systeemillä Coolkids on vallannut Suomen, me ollaan päästy nyt 4 vuoden aikana yhteensä kouluttamaan hieman yli 500 Coolkids-osaajaa ympäri Suomen. Siitä voitte antaa itsellenne taputukset. Ja toi ylempi lupu on menetelmäohjaajia kautta Suomen, eli heitä on nyt 34. Ja tosiaan ei se ihan yhdeltä istumalta ole toteutunut. Me ollaan pidetty yhteensä 9 peruskoulutusta näiden 4 vuoden aikana. Menetelmäohjaajakoulutuksia on 3. Viimeisin on vielä pyörimässä tai itse asiassa juuri startannut. Vertaisohjaajakin on alettu kouluttamaan ympäri Suomen, jotta se tuki työntekijöille on jatkossakin mahdollinen siihen hoitojen ja ohjelman toteuttamiseen. Ja niin kuin Sanna sanoi, niin eilen saatiin tuotua sitten aivan uusi hoitomalli Suomeen, autismiversio Coolkidsista. Ja laaja skaala erilaisia ammattilaisia mielenterveyden parissa me ollaan päästy kouluttamaan. Ja tuli mieleen, että se me unohdin tähän lisätä, että kuinka monta tuntia me ollaan toteutettu menetelmäohjausta, koska siitä ei kukaan tiedä. En ole laskenut, ja se on valtavan suuria määrää, että meillähän oli alkuun meillä niin kuin 10 menetelmäohjausryhmiä, missä on 6 henkilöä per ryhmä, ja sitten tuli seuraava kierros ja oli varmaan enemmänkin kuin 10 menetelmäohjausryhmää, ja et se on tässä ehkä laittamatta, mutta sehän on ollut iso työ, koska se on ollut joka toinen viikko. Me ollaan tavattu näitä työntekijöitä, ketkä on ollut meidän menetelmäohjauksessa, ja kädestä pitäen tavallaan harjoiteltu näitä Coolkidsin taitoja ja opetettu niinku taitojen soveltamista lasten ja nuorten kanssa ja tuettu heitä tämän hoito-ohjelman niinku käytäntöönpanossa. Me toteutettiin tässä osin jo tuossa ennen kesää ja laitettiin vielä muistutusviestiä osa vastasi tuossa syksyn alussa tällaiseen kyselyyn koulutetuille. Meillä on tosissaan se vähän reilu 500 koulutettua, heistä noin semmoinen melkein 100 vastasi siihen kyselyyn, ja nämä tulokset perustuu nyt siihen. Eli niiden tulosten perusteella iso osa koulutettavista on jatkanut koulutusvuoden jälkeen hoitojen toteuttamista. Ja tämä on meille ihan mielettömän hieno ja tärkeä luku, koska monesti on koulutuksia, ja missä niinku suuri osa koulutettavista ei sitten ehkä vie sitä hoitoa tai sitä oppimaansa sinne käytäntöön, ja eivät niinku vakiinnu käyttöön nämä menetelmät. Etu on tosissaan, ja me ollaan saatu paljon kiitosta siitä menetelmäohjauksesta, että työntekijät on tosissaan saaneet mittavaa ja käytännön työhön ja hoitojen toteuttamiseen niinku kohdentuvaa semmoista jatkuvaa tukea. Ja se on ehkä auttanut siihen, että sitten se, niin kuin kaikki tietää, kun uusia asioita opettelee, se vie aikaa ja on paljon kysymyksiä, ja sitten se on ihana, kun joku kulkee siinä rinnalla ja tukee ja auttaa ja niin kuin siinä hommassa, niin se on ehkä auttanut se, että 88% työntekijöistä niin kuin on jatkanut Coolkidsin käyttöä. Siellä oli hyvin pieni osa, ihan jotain alta 10, ketkä ei ollut viimeisen vuoden aikana toteuttanut hoitoa, mutta sekään kukaan ei ollut valinnut syyksi sitä, että hoito-ohjelma itsessään ei ole hyvä tai toimivaa. Että siellä oli vaihtelevia syitä omista henkilökohtaisista syistä niin kuin liittyen työn organisointiin ja organisaation tai niin kuin tukeen hoito-ohjelman teon niin kuin mahdollistamiseksi. Ehkä sen haluan vielä nostaa siitä kyselystä, että siellä oli seikkoja siitä, mitä koulutettavat olivat nostaneet esiin, mitä he niin kuin
ajattelevat ja toivovat, että tukisi sitä heidän kouluttamista ja myöskin hoito-ohjelman toteuttamista jatkossa, niin siellä nousi sellaisia asioita kuin esihenkilön tuki, että etenkin siihen uuden opetteluun, että siihen allokoitaisi riittävästi aikaa, että siihen niin kuin työntekijällä on sellainen olo, että he ehtii perehtymään. Tässä on kuitenkin koulutus ja työkirjat ja valtava määrä sisäistettävää tietoa. Mutta se oli varmaan semmoinen niin kuin iso tekijä, että toivottiin sitä esihenkilön ja yksikön tukea siihen koulutusvaiheeseen ja myös sitten hoitojen toteuttamiseen jatkossa. Ja selkeitä rakenteita tiedottamiselle ja hoitoon ohjautumiselle, että se oli myös toinen, mikä nousi sieltä kovasti esille. Niin, mä ajattelin, että ehkä tähän voi lisätä vielä sen, että vaikka varmasti jokainen teistä, jonka koulutus on käynyt läpi, se on ollut aika intensiivinen, rupeama ja aikaa vievä panostus, mutta se on kannattanut, koska ainakin meidän tietojen mukaan ihmiset on halunnut sitoutua siihen hoito-ohjelman tekemiseen myös jatkossa, ja se aika ei ole mennyt missään määrin hukkaan. Me ollaan hankkeen läpi koottu tietoa näistä työntekijöiden tekemistä koulutushoidoista. Eli heillä on ollut vaatimuksena tämän koulutusvuoden aikana, että he tekevät 4 yksilöllistä koulutushoitoa tai 2 ryhmää tai näiden tämmöinen kompo. Niin niistä me ollaan kerätty alueelta noita tietoja. Ja tähän mennessä niin kuin ollaan saatu aineisto 500 lapsen niin kuin hoidosta tämän työntekijän koulutusvuoden aikana. Ja nämä seuraavaksi esitellyt tulokset perustuu siihen dataan. Tässä on hieman tämmöisiä taustatietoja, siinä on ikäjakaumaa, ja se vastaa suurin piirtein sitä, miten ahdistuneisuus nyt yleensä eri ikävaiheissa ilmenee. Se on ehkä huomioitavaa, että sehän tuossa 13 eteenpäin kasvaa, mutta mehän ollaan koulutettu alakouluikäisiä, niin sen takia tässä meidän datassa se näyttää pieneltä määrältä, mutta että meidän alakouluikäisten kanssa pääsääntöisesti työskentelevät ovat sitten jotkut. He työskentelevät sekä ala- että yläkouluikäisten kanssa ja ovat joitain hoitoja toteuttaneet myös sit nuorisoikäisten kanssa. Ja myös tuo tavallaan, niin kuin, tuossa ei nyt niin selkeästi näy, mutta se ahdistuneisuus on tytöillä yleisempää ja se näkyy myös tässä meidän aineistossa, että noin 59% hoidetuista lapsista ovat tyttöjä. Ja toi piirakka tuossa on siitä, että niitä hoitoja on, että se jakauma siitä, että missä hoitoja on toteutettu. Niitä on toteutettu aktiivisesti niin perheneuvoloissa, erikoissairaanhoidossa kuin oppilashuollossa ja tämmöisissä perustason mielenterveysyksiköissä. Ja ehkä vielä sellainen nosto, mikä siellä meidän datassa tuli esille, oli se, että vain 5% perheistä on keskeyttänyt hoidon. Niin me ollaan ainakin sitä mieltä, että se on kovin hyvä luku, että vähäinen määrä keskeyttää sitten, kun he kulkitsevat hoidon alkaa. Meillä on viime vuosina julkisessa keskustelussa ollut aika paljon sitä ja toistuvastikin esillä sitä, että jotenkin kun lapsilla ja nuorilla jotain mielenterveyden haasteita ja pulmia ilmenee, niin sitä hoitoa ja apua ei ole aina kauhean helppo saada. Ja jotenkin ehkä tämä data, mitä me ollaan kerätty hankkeen aikana, maalaa vähän samantyyppistä kuvaa, että lapset joutuu kärsimään aika pitkään niistä ahdistusoireista ennen kuin he syystä tai toisesta pääsee tai hakeutuu avun piiriin. Aineiston perusteella itse asiassa melkein puolilla lapsista on yli 2 vuotta esiintynyt ahdistuneisuusoireita ennen kuin he on siihen saanut apua. Ja tavallaan se viive siitä oireiden alkamisesta ja siitä, että lapsi sit saa hoitoa siihen, niin se näkyy itse asiassa kaikissa noissa meidän palvelutasoissa, niin kouluissa kuin perheneuvolassa kuin erikoissairaanhoidossa on aika paljon lapsia, joilla on ollut aika pitkään jo oireita ennen kuin he apua saavat. Ja tämä ei varmaan ole mikään yksiselitteinen asia, että mistä se johtuu. Taustalla on varmasti monia erilaisia asioita. Me tiedetään tutkimusten valossa muun muassa sen, että vanhemmat aika huonosti tunnistaa lasten ahdistuneisuutta. Mitä pienempi lapsi on, niin sitä vaikeammaksi se tulee. Se on niin monimuotoinen. Se ei ole vain sitä, että joku asia välttämättä pelottaa, vaan se voi olla vihaisuuden näköistä tai kiukkua tai se voi olla sellaista aika salakavalaakin välttelyä asioista ja sitä ei aina osata ehkä huomata. Lapset myös harvoin ehkä, mitä pienemmästä lapsesta on kyse, niin kykenee
kauhean hyvin sanottamaan ehkä välillä niitä pelottavia ajatuksiaan. Et se on tietenkin yksi, mikä vanhemmathan näkee sen lapsen käyttäytymiseen, mikä saattaa sitten olla hyvin toisenlaista kuin mitä me ajatellaan, että miten ahdistunut lapsi käyttäytyy. Kyllä. Ja varmasti mä ajattelen, että niiden tavallaan tunnistamisen ja ehkä sen avun piiriin uskaltautumisen lisäksi varmasti on itse meidän järjestelmässä ja palveluissa haasteita, että ei ehkä ole sitä helposti lähestyttävää oikeaa paikkaa, mihin mennä, tai sitten joutuu menemään monta eri porrasta, jotta löytyy sitten se oikea apu lapselle siihen ahdistukseen. Mä toivon, että jatkossa nuo palkit näyttäisi hieman erilaiselta, koska nyt teitä kaikkia on ympäri Suomea ja kouluilla ja perheneuvoloissa ja eri yksiköissä enemmän, niin me toivotaan kovasti, että jatkossa se olisi hieman nopeampaa, koska mä ajattelen, että 2 vuotta lapsen elämässä on pitkä aika. Me ollaan varsinkin tästä tosi ilahtuneita tästä kuvasta. Cool Kidsia on toteutettu ryhmämuotoisena hoitona varsin kattavasti ympäri Suomen ja eri palvelutasoilla. Onko mä just siinä tiellä? mä ajattelen, että ehkä semmoinen perinne meillä on ollut se lasten ja nuortenkin mielenterveyden hoidossa, että me tarjotaan ensisijaisesti perheelle, lapselle yksilöllistä hoitoa. Se on ehkä ollut sellainen kulttuuri, mihin ainakin minä silloin, kun olen valmistunut psykologiksi, niin on ehkä myös kasvatettu. Ja pakko lisätä, että jopa vielä niin, että saattaa olla, että työntekijät tavaavat lasta ja vanhempaa erikseen. Kyllä. Ja mä ajattelin, niin kuin Sannakin sanoi, että me työntekijätkin ehkä ollaan totuttu siihen, että on aina paras tapa nähdä lasta ja perhettä yksilöllisesti. Se on niin kuin tavallaan se laadukkain ja paras hoito, mitä me voidaan antaa. Mutta me vahvasti uskotaan siihen, että ryhmillä on paikkansa lasten ja nuorten mielenterveyden hoidossa. Ja kyllä me rummutetaan varsinkin Cool Kidsin osalta sitä, että ryhmä on ihan mahtava tapa hoitaa meidän lapsia ahdistuneisuuden ääressä. Me tiedetään tutkimuksenkin valossa, että ryhmät on ensinnäkin kustannustehokkaita, tarvitaan vähemmän työntekijöitä ja enemmän lapsia, hoituu siinä samalla, mutta ei se ole se tärkein pointti. Merkittävä pointti on se, että lapset ja perheet itsessään saa ryhmämuotoisesta hoidosta hyvin paljon. He saa vertaistukea, he näkee, että ahdistus on tavanomaista, se on normaalia, muillakin on samanlaisia pulmia kuin meillä. Se vertaistuki on hirveän tärkeää. Ja jotenkin kyllä meidän kokemus varsinkin siellä erikoissairaanhoidonkin päässä on se, että ryhmässä perheet ehkä pystyy sitoutumaan vähän paremmin siihen hoitoon. He näkee mallia muilta, että okei, noikin harjoittelee siellä arjessa. Hekin pyrkii muutokseen. Kyllä mekin halutaan sitä tehdä. Et joskus se motivointi on erilaista, kun tapaa perhettä tai lasta yksinään ryhmässä. Sulla on niin kuin työntekijänä se koko ryhmä apuna siinä, että pidetään perhe mukana hoidossa. Ja varmasti mitä täälläkin ollaan monien kanssa puhuttu, että kyllähän se yleinen havainto on ehkä se, että kun puhutaan tällaista manualisoidusta, fokusoidusta, lyhyestä hoitomallista, niin kyllä se myös se hoito pysyy paremmin raiteillaan. On paljon helpompaa tavallaan niin kuin, mennä tavoitteiden mukaisesti ja mennä tavallaan sen agendan mukaisesti, kun siinä on se ryhmä yksilöllisesti. Siinä herkästi sitten harhautuu ehkä polulta ja aletaan käymään kouluasioita tai muita asioita läpi ja sitten se hoito jotenkin menettää ehkä sen vaikuttavuutensa, kun se vähän lieventyy, mutta ne on niin kuin sanottu, että me ollaan saatu toivon mukaan monta teistäkin kannustettua ryhmien pitämiseen, että se on tietenkin työntekijän näkökulmasta, niin etenkin jos ei ole aikaisemmin ryhmiä pitänyt, niin on se työntekijällekin aika kynnys lähteä ryhmää pitämään, mutta on ollut ihana kuulla teidän suusta, kun moni on sitten jotenkin hurahtanut ryhmiin myös, että no ihan, moni teistä on tuonut esille sitä, että ne on aivan ihania ne ryhmät ja niitä on kiva pitää. Cool Kidsia on kansainvälisesti tutkittu aika paljon, ja me tiedetään näiden kansainvälisten tutkimusten mukaan, että jopa 60% tämän hoito-ohjelman läpikäynnistä lapsista ja nuorista, niin heillä ei enää ole ahdistushäiriön diagnoosia, tai he ei täytä sen diagnoosin kriteereitä sen hoidon jälkeen. Ja me emme diagnooseista sano mitään, mutta kyllä me uskalletaan se sanoa, että meidän pylväät ja graafit tukee
tätä huomiota myös täällä Suomessa. Ne hoidot, joita te olette tehneet ympäri Suomea, niin kyllä näyttää sen, että kyllä Cool Kids toimii ja kyllä Cool Kids auttaa lapsia ja nuoria. Vaikuttaa siltä, että kyllä heidän toimintakyky paranee, kun he hoitoa saavat ja sekä lapset itse arvioi niin, että jopa vanhemmat, tai myös vanhemmat näkee sen muutoksen. Ja rohkeasti sanottuna, niin voidaan ehkä jopa todeta, että jopa 75% lapsista, jotka Cool Kidsiin on teidän tekemänä osallistunut, niin toimintakyvyssä on nähtävissä muutosta parempaan ja ahdistusoireissa on nähtävissä lieventymistä. Mä ajattelin, että se on aika hieno luku, sen äärelle voi kiittää itseään hetkeksi ja olla ylpeä. Ja mä ajattelen, että ei se välttämättä niinkään ne luvut tai statistiikat, vaan se, että mä ajattelen, että se lapsen ahdistushan harvoin on vain lapsen haaste. Se koskettaa koko perhettä ja vaikuttaa koko perheen arkeen. Ja joskus mä ajattelen, että se pienikin muutos voi olla aika merkittävä siinä, että perhe kokee, että he on saanut apua ja heidän elämänsä on helpompaa. Yhtäkkiä päästäänkin vaikka kauppaan, mihin ei olla moneen vuoteen kyetty menemään sen lapsen kanssa. Tai lapsi pääsee johonkin harrastukseen, mistä hän pitää, mutta hän ei ole uskaltanut sinne mennä. Mä ajattelen, että ne on merkityksellisiä asioita, eikä aina niinkään pelkkiä pistemääriä kyselyissä, vaan ihan merkityksellisiä muutoksia siellä perheen elämässä. Ja mä ajattelin, että moni teistä on ollut ihana menetelmäohjaajana päästä kuulemaan niitä teidän onnistumisia ja perheen tarinoita, niin pakko ehkä jakaa sellainen yksi tarina, mikä jotenkin mutta ainakin kerran pysäytti ja jotenkin oikein mäkin herkisti. En enää muista kuka ja miltä alueelta sen kertoi, mutta jotenkin musta se kuvasi hyvin sitä, että mitä tällä voidaan saada aikaiseksi. Että oli perhe, ketkä ei ollut siis pystynyt mihinkään tavallaan mennä jotenkin niinku spontaanisti eikä edes suunnitellusti. Et perhe kertoi esimerkiksi, että he ei voinut, että jos lapsi haettiin koulusta, niin se, että he olisivat pysähtyneet, että huomasivat, että oho, maito on loppu tai leipä on loppu, että hei, että mä voisin tuossa, odotatko autossa tai tuletko sisään, että mä menen äkkiä käymään. Kyse oli siis jostain 12-vuotiaasta lapsesta jo, että voitko odottaa autossa, että mä käyn hakemassa tuosta purkin maitoa. Niin se ei siis onnistunut. Ja jotenkin mä itse huomasin siinä kohtaa miettiväni, että ei vitsi, että jos niinku noinkin arkinen asia on noin vaikeaa ja se joudut kaiken koko aika miettimään. Ja sitten tietenkään eihän hän voi tietenkään myöskään jättää kotiin, koska hän ei pystynyt olemaan kotona yksin. Eli maitopurkki jäi ostamatta ja sitten piti odottaa, että puoliso tai joku muu sitten hakee sen, koska piti olla lapsen kanssa siellä koulun jälkeen jatkuvasti paikalla, koska hän oli niin ahdistunut. Niin kun siihen saatiin muutos, niin miettikää, minkälainen merkitys sillä on tämän perheen arjen sujumisen kannalta, että se on. Monesti nämä vanhemmat on tosi pitkään pinnistellyt ja ovat olleet hyvin, hyvin kuormittuneita. Et se on kyllä ihana nähdä, että miten he sit niinku se arki niinku muuttuu hyvin paljon. Mut hyvä. Tässä oli itse asiassa tämä meidän lyhyt kooste näistä hankkeen kohokohdista niin sanotusti. Ja me halutaan ehkä kiittää kaikkia tässä kohtaa tänne tulosta ja toivotaan, että loppuiltapäivä on teille myös antoisa. Ja jatkoa on luvassa, että edelleen ollaan kouluttamassa jatkossa Cool Kidsia. Me ollaan saatu näin upea verkosto luotua, joten me kyllä kynsin hampain pidämme teistä kiinni ja halutaan jatkossakin varmistaa se, että Cool Kids pysyy elinvoimaisena Suomessa. Ja pidetään huolta meidän työntekijöistä ja verkostosta ja toivotaan, että tällaiset täydennyskoulutusboosteripäivät saavat sit myös jatkossa jatkoa. Mitä tuossa ohimennen ehkä vähän mainittiinkin, että tosissaan tämä uusi autismikirjon sovellus saatiin tosissaan juuri tuotua Suomeen. Ja siitä alkaa nyt sitten alueilla koulutushoidot ja siihen liittyvä menetelmäohjaus nyt sitten suurin piirtein muutaman viikon päästä. Ja siihen koulutettiin nyt 52 työntekijää ympäri Suomen. Mutta tässä kohtaa kiitos meidän puolesta. Kiitoksia. Ja seuraavaksi kutsutaan meidän panelistit paikalle keskustelemaan lasten mielenterveyden tilasta.
Muutama minuutti. Eikö sinulla ollut toiveet, että toivoitte vähän lisää? No, se on hyvä. Hei, hienoa. Minähän ei näkyy itse asiassa. Aha, okei. Okay. Se on vähän kirkas. Tähän on teille mitkä, jos te jaatte niitä sit yhdessä. Niin, niitä on niin kuin... Oho, se olikin ihan päällä. No niin, hyvää huomenta ja tervetuloa. Kiitos, että lupauduitte tähän paneeliin. Me ollaan kutsuttu tähän nyt nimenomaan ihmisiä, joilla on... Niin kuin päätösvaltaa ja vaikutusvaltaa. Eli meillä on täällä kansanedustaja Pekka Haavisto, joka edustaa tässä nyt tämmöistä korkeata poliittista päättäjää. Ja sitten meillä on Johanna Alajoutsijärvi, ja nyt mä luntaan koordinoiva esihenkilö Keski-Uudenmaan hyvinvointipalveluista. Ja sun vastuualueena on myös perheet ja lapset, eikö vaan? Lasten ja nuorten mielenterveys ja päihdehoito ja kasvatus ja perhe. Okei, joo. Elikkä, joo, kun ne on hiukan jo sanon vielä uudestaan. Niin. Joo. Eli lasten ja nuorten mielenterveys- ja päihdehoito ja kasvatus- ja perheneuvonta, että meillä on tavoitteena tänä vuonna luoda tämmöinen sote-integraatiomalli näihin kahteen palveluun. Just. Joku on vähän eri tavalla eri alueilla, niin näissä on vaikea. Joo, sitten on Maria Aaström, ja sä oot palvelualueen johtaja, pilkku, lapset, nuoret ja perheet, Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue. Ja sitten Reija Latva, ja sä oot Taysin vastuualuejohtaja. Lastenpsykiatri. Juuri näin. Hyvä. Ja mä oon vähän etukäteen teitä valmistanut siihen, ja mä ajattelin, että jos me ensin käydään ihan lyhyt kierros. Tuossa noista Jarin slaideista, jota tosiaan oltiin vielä eilen modattu, ja nyt oli väärä setti, niin sieltä jäi puuttumaan sellainen, missä oli ihan semmoinen lyhyt maininta, mikä musta tietyllä tavalla vahvistaa sitä sanomaa, mitä Jari tuossa toi niin kuin vahvasti, sitä kasvuympäristön muutosta ja lasten niin kuin reagointia siihen pikemminkin kuin sitä, että jotenkin niin psykiatrinen sairastavuus olisi kasvanut. Se, mikä nyt tänä päivänä näkyy erityisen paljon noissa kouluterveyskyselyissä, on se lasten ja nuorten ahdistuneisuuden lisääntyminen. Ja sitten toinen asia, mikä näkyy sit, niin kuin tiedotusvälineissä, ja jos kysellään vaikkapa opettajilta ja rehtoreilta, niin on väkivaltaisuus. Ja näähän on molemmat sen tapaisia asioita, jotka nimenomaan on reaktioita jollekin, jotka niin kuin, joilla lapset ilmaisevat jotakin hätää tai pahaa oloa. Ja se kans niin kuin vahvistaa sitä, että ehkä pikemminkin on kyse nimenomaan tämmöisestä niin kuin maailman muuttumisesta ja meidän kasvuympäristöjen ja kasvun edellytysten ongelmista, kuin siitä, että meidän... Niin kuin, jotenkin meidän rakenteissa olisi tapahtunut jotain sellaista, että me aletaan tulla hulluiksi kaikki. Mutta yhtä kaikki lapset tarvii mielenterveyspalveluita ja ne tarvii erilaisia tukipalveluita ja ne tarvii tietenkin näitä universaaleja palveluita. Ja mä toivoisin nyt teille kaikille lyhyttä puheenvuoroa siihen liittyen, että mitä te näette niin kuin tänä päivänä, että mikä olisi semmoinen niin kuin keskeisin asia, mihin lapset tarvitsee apua ja mitä pitäisi muuttaa siinä semmoisessa yleisessä olemisessa. Että jos ei puhuta ihan vielä mistään niin kuin täsmäpalveluista, vaan siitä, että mitä kaikki se, mitä lasten ympärillä tapahtuu, niin mitä siinä pitäisi tehdä toisin. Ja mennäänkö nyt aloitetaan vaikka, ole hyvä Pekka. No joo, kiitos ja kiitos mahdollisuudesta olla täällä paneelissa. Tämähän on tämmöiselle kansanedustajalle hieno mahdollisuus myöskin oppia, ja oli kiva kuulla tästä Cool Kids-hankkeesta, ja ehkä pari havaintoa niin kuin omasta kontaktipinnasta. Yksi on korona ja koronan vaikutukset lapsiin. Kun käy kouluissa ja juttelee lasten ja nuorten kanssa, niin on joitain, jotka on hyvin selvinnyt siitä, on ollut tukeva ympäristö, tukeva koti, hyvä opettaja, joka on pystynyt etäopetusta tekemään, ja sitten on osa, joka todella kokee, että sosiaalistuminen ja mahdollisuus tutustua uusiin ihmisiin ja muuta on niin kuin jäänyt sen koronan aikana ja sitä ihmissuhdeverkkoa ei ehkä koskaan saa takaisin. Tai näin jotkut nuoret ajattelee, että se aika, etsikkoaika on tavallaan, että ikkuna on sulkeutunut. Tämä on tietysti traagista. Toinen, mihin viittasit, on perheiden yleinen tilanne tietysti, joka liittyy vaikka työllisyyteen ja tämän tyyppisiin asioihin perheissä. Se tietysti lapset oireilee sitä,
sitä, ja ne tulee eri tapaamisissa esiin. Mutta sitten on jotain ihan erityisryhmiä. Ensin tämmöinen maailmantuska-kommentti. Olin Jyväskylässä puhumassa lukiolaisille, ja siellä tuli se kysymys, että miten jaksaa tämmöisten uutisten keskellä, tämmöisessä maailmassa, tämmöisessä sosiaalisessa mediassa ja muuta. Ja ei mullakaan siihen ollut lopullista vastausta, mutta jollekin lukiolaiselle sitten sanoin, että mä kuuntelen silloin Juisen biisiä, että istuta vielä se omenapuu, vaikka tuli jo tukkaasi nuoleen, vaikka huomenna saasteet laskeutuu, vaikka huomenna aurinko kuolee tai miten se meneekään. Mutta, ja hän sanoi, että mä olin ainoa, joka oli vastannut hänelle tähän kysymykseen, että miten jaksaa, että hän ei ollut saanut siihen niin kuin vastausta. Ja sitten toinen, ehkä semmoinen erityisryhmä, joka kanssa on tehnyt työtä, on maahanmuuttajat ja maahanmuuttajanuoret. Ja mulla on ollut ulkoministerinä muutama tämmöinen sessio, missä on puhuttu tästä väkivaltakulttuurista ja jengiytymisestä ja tämän tyyppisestä. Ja ollaan pidetty istuttu säätytalolla, on ollut poliisit ja aseman lapset ja nuorisotyöntekijät ja sitten näitä kokemusasiantuntijoita, eli nuoria itseä. Ja jäi mieleen, kun tämmöinen maahanmuuttajataustainen nuori sit lähti siitä keskustelusta, niin hän sanoi, että kiitos, että teit turvallisen tilan. Että tämä oli ensimmäinen kerta, kun hän avasi suunsa näistä asioista. Mä ajattelin, että hetkinen, jos ulkoministerin tapaamisessa säätytalo avaa ensimmäisen kerran suunsa, niin jotain on jossain muualla jäänyt tekemättä ja jäänyt niin kuin kohtaamatta ne asiat. Ja mä luulen, että se meidän niin kuin herkkyys kohdata kaikissa ympäristöissä näitä ja luoda se turvallinen tila, että ihmiset voi todella avata niitä kokemuksia, niin on tärkeä asia. Ehkä tämmöisiä ajatuksia alkuun. Joo, kiitos. Okei, Johanna, ole hyvä. Kiitos. No mä ajattelen, että edelleen suuri osa lapsista ja nuoristahan voi meillä hyvin, mutta se, miten me huomataan ne lapset ja nuoret, jotka sitä tukea tarvitsee ja kuka heidät huomaa. Että kyllä meillä on niin kuin aika paljon myös viitteitä siitä, että apua ja tukea niin kuin lapset ja nuoret ja perheet hakevat liian myöhään. Tai sitten he ovat yrittäneet hakea sitä jo aikaisemmin, mutta sitä tuen tarvetta ei ole ehkä huomioitu, että pidän sitä tärkeänä, että saadaan tähän kaikki ammattilaiset mukaan tukemaan näitä lapsia ja nuoria, jotka sitä tukea tarvitsee. Ja ei välttämättä tarvitse edes kovin niin kuin valtavia panostuksia siltä aikuiselta, joka lapsen tai nuoren kohtaa, vaan yleensä niin kuin pienikin ele siihen, että kuuntelee, opastaa, luo sitä toivoa, niin on aika merkittävä monelle lapselle ja nuorelle. Tämä ehkä. Joo, kiitos. Mä ajattelen jotenkin niin, että tavallaan tämä meidän yhteiskunta ei vieläkään huomioi lapsia riittävästi. Että tämä on aika kova ja kylmä ja yksilökeskeinen ja keskittyy No rahaan ja tällaisiin asioihin, vaikka se niin kuin tarkoittaa sitä, että toki raha on tärkeä ja mahdollistaa paljon asioita, mutta kun mietitään sitä, että mitä priorisoidaan ja mitä ei, niin tavallaan lapset tuppaa jäämään vieläkin vähän jälkeen, mikä on musta todella, todella surullista. Että mä ajattelin, että me kaikki täällä lavalla ollaan sellaisissa tehtävissä, että meidän tehtävä on tuoda sitä lasten asiaa hyvässä ja pahassa esiin niin kuin joka tilanteessa. Ja tavallaan meidän tulevaisuus on lapsissa, että on toki tärkeää pitää huolta ikääntyneistä ja hoitaa se tontti myös hyvin. Mutta tavallaan, että mehän nakerretaan koko yhteiskunnalta tilaa, jos lapsista ei pidetä huolta. Ja sitten mä ajattelen, että korona-aika näytti monta asiaa, että osa jäi tosi syrjään ja voi huonosti sen takia, mutta osa taas sitten niin kuin lähti kukoistamaan, kun oli vähemmän hälyä ja sellaista, että tavallaan se pitäisi niin kuin miettiä, että miten me niin kuin vastataan erilaisten lasten tarpeisiin. Ja sit mä ehkä vielä sellaisenkin haluan nostaa, että me ollaan tietty yksilöitä, mutta me ollaan myös yhteisön jäseniä ja jotenkin on niin kuin tosi tärkeää pitää kaverista huolta ja toinen toisistamme. Et se jää ehkä tässä vähän kovassa maailmassa liian pieneen rooliin. Joo, mä ajattelen, että tässä on tullut hyviä näkökulmia asiaan. Ja ehkä itse nostaisin
nyt kaksi asiaa, jotka varmaan vähän toistaa. Mutta ensimmäinen asia, jota ajattelen, on se, että lapset tarvitsevat kasvun rauhaa. Ja millä tavoin niin kuin tässä yhteiskunnassa me pystymme mahdollistamaan sitä eri tilanteissa. Me puhutaan niin kuin paljon kaikesta tästä hälystä, joka on meidän lasten ympärillä, erilaisten asioiden esille nostamana, erilaisia huolia, jotka tulee tästä yhteiskunnasta. Niin miten me pystytään niin kuin jotenkin aikuisina näin kokonaisuudessaan suojelemaan meidän tulevaisuuden toivoja, eli lapsia. Ja sitten toinen asia, jota ajattelin nostaa tällä yleisesti, ottamatta nyt kantaa sun alkuperäiseen kysymykseen, niin mitä lapsi tarvitsee kasvaakseen niin kuin mielenterveyden näkökulmasta hyvin, niin lapsi tarvitsee vähintään yhden aikuisen, joka on hänestä kiinnostunut aidosti. Vanhemmat on usein hankalissa tilanteissa, ja voi olla, että heillä ei omien haasteisensa vuoksi ole aina mahdollista huomata sitä lapsen tilannetta. Niin olkoon se kuka tahansa, olkoon se taksikuski, joka kuljettaa lasta johonkin, olkoon se opettaja tai kuraattori tai kuka tahansa, joka huomaa sen lapsen, peukuttaa, kertoo, että sulla menee hyvin tai mikä menee hienosti, niin sillä voi olla äärettömän suuri merkitys lapsen jatkon kannalta. Joo, kiitos. Mä tähän lisäisin, tämä oli joitakin vuosia sitten, että kouluterveyskyselyyn liittyen tehtiin sellaista tutkimusta, että mitkä muut asiat vaikuttaa niin kuin sit siihen pärjäämiseen ja muuhun. Mä en muista ihan tarkkaan sitä, mutta kuitenkin se idea oli se, että kun me tiedetään, että köyhyys ja huono-osaisuus näkyy myös niin kuin huonona koulumenestyksenä ja usein sosiaalisina vaikeuksina. Mutta sitten kun ruvettiin katsomaan muita taustatekijöitä, niin se, että lapsella oli hyvä suhde vanhempaan tai vanhempiin, ja se riitti, että se on se yksi vanhempi, että yksinhuoltajaperheet olivat ihan samassa asemassa, niin se liudensi nämä vaikutukset. Eli ne lapset pärjäsikin ihan yhtä hyvin, ja mä ajattelin, että jotenkin tämä ehkä, mitä sä toit esiin sit lapsen kasvun edellytyksestä, että siellä täytyy olla, että ne suhteet on tärkeitä, ja siitähän te oikeastaan kaikki tässä niin kuin toitte esiin, ja se niin kuin aikuisten tarvetta. Mutta mites nyt sitten se, että kun me aikuiset ollaan siinä samassa liemessä, että me kanssa istutaan niin kuin kännykän kanssa ja lihotaan, pitäisikö meidän opettaa vanhempia jotenkin, tai miten me saataisiin aikuiset nyt toimimaan toisin? No siis tässä tuli hirveän hyviä ajatuksia siitä, millainen olisi lapsiystävällinen yhteiskunta, ja mä oon ajatellut, että kun me ollaan suomalaiset, ollaan niin ylpeitä, me ollaan transparenssissa parhaita läpinäkyvyydessä ja me ollaan digitaalisuudessa parhaita ja me ollaan ehkä koulussakin oltu ainakin hyviä, mutta mitkä olisi ne elementit, jotka tekisivät Suomesta lapsille ja nuorille maailman parhaan maan, niin ne pitäisi kyllä miettiä. Mun mielestä tässä tuli hyvä havainto, että ei ole tietysti tarpeen panna vanhenevia ihmisiä ja lapsia vastakkain, mutta meidän, kun tämä on vanheneva yhteiskunta, niin se huomio vaan väkisin siirtyy sen niin kuin massan mukana yhä vanhempiin ihmisiin, puhutaan paljon vanhusten palveluista ja muuta, ja vaarana on, että ei puhuta yhtä paljon lasten tilanteista ja lasten palveluista. Ja sitten ehkä semmoinen, kun olen itse usein ajatellut jotain omia työyhteisöjä, missä on työskennellyt, niin jos on ollut mahdollisuus osa aikaiseen työhön tai sellaiseen työhön, jossa ihmiset on sosiaalisesti tuettuja samaan aikaan, niin tämmöiset työpaikat on vähentynyt, ja totta kai puhutaan perheistä, perheiden vanhemmista, jotka ei ole ehkä enää sitä aktiivisessa työelämässä, ja se syrjäytymiskehitys sitten perheissä niin tulee tietysti heijastuu vahvasti lapsissa. Ja muistan, olin joskus Tampereen lastenpsykiatrian klinikalla vieraana, kun olin Sivarissa Tampereen keskussairaalassa, ja tein leirikoululehteen lastenpsykiatrian koulun, Koivikkopuiston koulun kanssa ja muuta. Ja sitten oli se joulujuhla, ja sinne tuli ne vanhemmat ja siellä oli ne lapset, niin yhtäkkiä tajusi, että osa näistä lapsista oli niitä perheen ainoita aikuisia valitettavasti. Ja piti sitä, että siinä näki niin konkreettisesti, että lapsi pitää tätä perhettä pystyssä. Ja lapsi on se, joka niin kuin antaa neuvoja ja ohjaa. Ja aikuiset oli niitä, jotka oli ohjeiden tarpeessa. Niin hyvin monenlaisista tilanteista tietysti tulee lapsia. Joo. No ihan voitte siinä järjestyksessä, kun tulee mieleen, niin sanoa. No. Toi on tosi haasteellinen kysymys, ei varmaan mulla siihen suoranaisesti vastausta ole, mutta eilen heräsin itse, luin sellaisen vanhemman julkaisun, joka oli ollut vanhempain illassa koululla ja kritisoi sitä, että vanhempain illassa nostetaan vain negatiivisia asioita esille, että ollaan huolissaan tupakoinnista, vapen käytöstä,
aggressiivisesta käyttäytymisestä ja kuinka hankalia nämä lapset ja nuoret siinä koulussa ovat, niin se sai minut ajattelemaan, että onko se oikea tapa tukea sitä vanhemmuutta, niin kuin nostaa koko ajan niitä haasteita esiin, että auttaisiko enemmän myös sellainen positiivisuuden sanoman eteenpäin vieminen siinä vanhemmuudessa ja sen niin kuin viestin välittäminen, että kyllä te onnistutte tässä kasvatustehtävässä. Tämä nyt oli ehkä tämmöinen ajankohtainen pohdinta, mitä itse mietin eilen illalla. No mä voisin ehkä jatkaa tästä, kun sattumalta nyt olin eilen illalla koululla vanhempainyhdistyksen järjestämässä luentotilaisuudessa ja siellä oli Tampereella yksi Tampereen kouluista ja noin 50-60 vanhempaa ja aiheena oli tunnesäätelyn taitojen vahvistaminen lapsilla ja aikuisilla. Siitä on hyvä puhua molemmilla, mutta mä ajattelen, että siellä puhuttiin paljon validoinnista. Eli tavallaan siitä, että millä tavoin me voidaan niin sitä toisen kokemusta vahvistaa oikeassa kohtaa. Ja mä ajattelen, että se on varmaan mitä vanhemmat tarvitsee. Että he tarvitsee kyllä sitä herättelyä, että mitkä on niitä tärkeitä aiheita, mutta sopivassa kohtaa myös validointia siitä, että hei, sä huomasit tuossa kohtaa asian näin. Tai, että mä ajattelin, että se on aika tärkeä. Me teemme sitä huomaamatta. Ehkä me voisimme tehdä sitä enemmän huomaten ja valikoiden. Mutta siellä oli kivaa keskustelua. Ennen kaikkea oli hauska nähdä, että oikeasti vanhemmat ovat halukkaita tulemaan illalla kuuntelemaan hyvää luennoitsijaa tärkeästä aiheesta. Mä ajattelen, että vanhemmuus kalskahtaa kauhean vaikealta näin niin kuin julkisessa keskustelussa. Ja itse on 3 lasta. Ja onhan se paikotelle vaikeaa. Mut siinä on aina auttanut ja mun mielestä niin kuin ammatillisesti ajatellen se, että on saanut jakaa sitä jonkun kanssa, keskustella siitä ja jakaa niitä kokemuksia ja silloin huomataan, että muilla on samanlaisia juttuja, ne asiat loksahtaa niin kuin mittasuhteisiin. Ja sitten mä ajattelen, että jotenkin onhan se vanhemmuus myös ihan älyttömän palkitsevaa, että mikäs on sen hienompaa, kun nähdä, kun lapset onnistuu omat tai muiden. Niin jotenkin se ilon tuominen meidän se on aika vaikea tässä niin kuin julkisessa keskustelussa, jossa algoritmit nostaa aina ne ikävät jutut esiin. Mutta kyllä mä silti uskon, että siitä hyvästä puhumisesta niin kuin hyvän esiin nostamisesta olisi vielä apua tähänkin asiaan, vaikka se vaatii meiltä kaikilta, että kerrotaan koko ajan niitä hyviä juttuja. Joo, mä ajattelin, että tässäkin nousi nyt niin kuin nimenomaan, mä ajattelin, että tämä kasvata vielä se omenapuu ja sitten nämä hyvien asioiden esiin nostamiset. Ja sehän on tosiaan, että mediassa esimerkiksi on vaikea saada hyviä asioita esiin. Itse muistan tosi monien vuosien takaa, kun me ensimmäistä kertaa päästiin HUSin lastenpsykiatriassa hoitotakuuseen. Ja sitä sitten uutisoitiin negatiivisesti Helsingin uutisissa. Mä en muista, miten se oli onnistuttu vääntämään, että se oli jotenkin huono juttu. Mutta siitä on siis jo onneksi aika. Mutta tosiaan tämä varmasti on semmoinen tärkeä, ja ehkä myös, en tiedä mitä ajattelette siitä, että jatkuvasti puhutaan siitä, että kuinka näillä lapsilla ja nuorilla menee niin kauhean huonosti. Onko se, mitä te ihan lyhyet kommentit, että onko se, pitäisikö meidän muuttaa sitä puhetta? Tuli yksi sellainen mieleyhtymä. Mun faija oli koulun reksi ja sellaisen koulun reksi, jonne tuli paljon, tai en tiedä, onko paljon oikea sana, mutta tuli monia, joiden koulutie oli noussut pystyyn muualla. Joku takana joku epäonnistuminen tai jollain oppilailla kävivät lastenpsykiatrian klinikalta sitä koulua ja näin poispäin. Sitten mun isällä oli tämmöinen hyvin vahva yksityisyyden kunnioitus lasten elämään, että itse asiassa lapsia pitää suojata siltä, että kaikki tietävät heidän asiansa. Ja mä oon aina miettinyt niin poliittisena päättäjänä, miten hankala se on, kun saman aikaan pyydetään nimenomaan hyvää viranomaisyhteistyötä ja relevanttien tahojen pitää saada tietää ja muuta. Ja mä oon palannut mielessäni tähän yksityisyyden kunnioitukseen, että siinäkin on joku viisaus. Ja mulla on tullut tuolla kadulla, tulee vastaan nyt aikuisia, jotka sanoo, että se ainoa
tapa heidän selvitä oli se, että ikään kuin se leima poistui, se stigma häipyi siinä uudessa ympäristössä. Ja että kiitos siitä, että näin pystyi uudessa koulussa vaikka tapahtumaan ja muuta. On paljon tätä, nythän ollaan paljon tässä väkivaltakulttuurissa, mutta myöskin tässä häpäisykulttuurissa julkaistaan videoita, joissa sitten, jotka on äärimmäisen leimaavia ja aiheuttaa kaikkea tätä, niin tässä yksityisyydessä on joku sellainen asia, mitä on hyvä pitää niin kuin mielessä, tätä lasten oikeutta myöskin omaan yksityisyyteensä. Kyllä. Niin mä mietin, että mistä meidän pitäisi puhua. Niin varmaan keskitie. Varmaan on tärkeää nostaa oikeasti esille sitä, että mitä haasteita lapsilla on ja mitä palveluita he tarvitsevat. Mutta siinä rinnalla pitää sitä vahvasti mielellä, jota sinä taisitkin nostaa, että Suomessa kuitenkin suurin osa lapsista voi tällä hetkellä paremmin kuin koskaan. Mutta meillä on valitettavasti niitä lapsia, jotka voivat huonosti ja ne voivat huonommin kuin aikaisemmin. Ja noi kouluterveyskyselyt tietysti tuo sitä, että varsinkin se nuorilla se siirtymä siihen, että niitä haasteita on aika paljon ja millä tavoin me voidaan ehkäistä, että ne ei niin kuin lähde siirtymään sinne. Mutta mä sanoisin, että molemmista pitää puhua, mutta me valitettavasti puhumme enemmän siitä negatiivisesta puolesta. Haluatteko te? Niin, mä ajattelen sitä, että ohjaako se negatiivinen puhe myös lapsia ja nuoria ajattelemaan itse, että heillä on hankala tilanne ja haasteita, että nythän kuitenkin TikTok-maailmassa niin trendaa aika paljon tällaiset videot, missä nuori kertoo omasta hankalastaan tilanteesta ja hakeutuu terapiaan ja kuvailee näitä oireita aika tarkoinkin, että kuinka paljon se ohjaa se yleinen puhe sitten myös lasten ja nuorten sitä omaa ajattelua, sitä olen miettinyt. Ja ehkä meidän aikuisten pitäisi niin kuin auttaa lapsia, niin kuin kaikenlaisia lapsia, niin kuin mallintamaan sitä omaa tunnettamaan, että se on ehkä vähän niin kuin hämärtynyt kaikilla, että kun siellä somemaailmassa on aika dramaattisia sanoja, ja niitä käytetään myös sillä lailla. Enkä halua yhtään vesittää sitä oikeaa niin kuin tunnehan on sellainen, mutta että tavallaan että selittää sitä, että elämän kuuluu kaikenlaisia tunteita, että ei ole vaan sellaista niin kuin kiiltokuvamaista asiaa. Mm. Joo, ja eikös Cool Kids nimenomaan nyt ohjaa tähän, että ahdistus on normaali tunne, joka menee ohi. Joo. No jos me sitten siirrytään vähän näihin palveluasioihin, eli me saa olla eri mieltäkin siitä, mehän tuossa aamulla kuultiin, että palvelut ei välttämättä ihan asianmukaisesti juuri silloin lapsia kohtaa, kun he niitä tarvitsisivat, ja tämä, mitä he esittivät tästä ahdistuneisuuden, niin kuin, että sen oireilun pitkäkestoisuudesta ennen kuin pääsee avun piiriin, niin se on ihan sama tulos kuin mikä me saatiin, kun me katsottiin HUSin lastenpsykiatrian poliklinikalle tulleita ahdistuspotilaita. Siinä oli sama, aika pitkä se viive oireiden alusta siihen, että apua saatiin, ja sitten kun sitä apua saatiin, niin se auttoi hyvin nopeasti. Eli kaikki viittaa siihen, että se apu pitäisi saada siellä aika paljon aikaisemmin. Mutta jos olette eri mieltä siitä niin kuin palveluiden oikea-aikaisuudesta, niin mielellään saa sitäkin sanoa. Mutta vaikuttaa siltä, että kuitenkin on aika isoja ongelmia, tai aika iso osa nimenomaan ehkä niistä lieväoireisemmista lapsista jää vaille apua siinä kohtaa, ja että se apu tulee vasta sitten niille. Osahan heistä sitten niin kuin spontaanisti ikään kuin pääsee niistä oireistaan eroon, mutta osalla ne vaikeutuu ja päätyy sitten varaskaampien palveluiden pariin. Ja lapsethan tarvitsee näihin monenlaisia palveluita, niin jos kertoo sitten vähän, että mitä te näette, että tällä hetkellä on niin kuin ehkä semmoinen, taas ehkä aloitetaan näistä hankalista asioista, eli että missä tökkii pahimmin, ja mennään sitten myöhemmin vähän siihen, että mitä niille voisi tehdä, mutta mikä tuntuu, että tällä hetkellä on se niin kuin suurin kompastuskivi, tai suurimmat kompastuskivet siinä palvelupolussa. Haluatko palveluiden edustajat aloittaa näistä? Mä ajattelen niin, että jos apua saa silloin, kun kokee sitä tarvitsevansa, niin silloin sitä tarvitaan paljon vähemmän sitä apua ja se auttaa nopeasti. Et sinänsä mä oon niin samoilla linjoilla, että sitä pitäisi saada siellä, missä muutenkin ollaan.
sitten mä mietin tätä meidän palvelujärjestelmää, että nyt mä rupean puhumaan siitä rahasta, mistä mä niin tavallaan palvelujärjestelmää, että tavallaan siellä, missä ihmiset paljon on, siellä arkiympäristöissä ja niissä peruspalveluissa, niin sehän on aika niukasti resurssoitu, ja sitten korjaavat palvelut, jotka on tosi tärkeitä, niin vie valtaosan niistä euroista. Eli meidän pitäisi pystyä muokkaamaan tätä systeemiä niin, että me tehdään siellä perustasolla asioita toisin, ja sitten me säästetään sieltä toisesta päästä. Ehkä sellainen iso juttu, jos katsoo nyt noita kouluterveyskyselyn, vaikka tuota ahdistusjuttua, niin tavallaan ehkä ne lapset ja nuoret siellä perustason palveluissa on hieman hallitsemattomasti siellä niin kuin hakemassa sitä apua ja eri ammattilaisilta. Et tavallaan mä pidän niin kuin tätä, minkä äärellä nyt tänään ollaan, niin kuin hyvänä ratkaisuajatuksena tällaisten menetelmien tuominen sinne perustasoon. Meidän pitäisi ratkaista myös se, mitä otetaan pois sieltä, jotta voidaan tehdä tätä, ja tavallaan mihin se sitten vaikuttaa. Vaikuttaako se siihen valtavaan erityispalveluiden niin kuin pottiin, ja niin kuin, että miten me organisoidutaan uudestaan. Ja nythän me ollaan oltu aika isossa mullerruksessa. Ensiksi oli se korona, joka vei kaistaa kehittämiseltä. Onneksi tämä on nyt mennyt eteenpäin. Tässä kuultiin, että on pystytty korona-aikanakin viemään eteenpäin. Ja sen jälkeen tuli tämä hyvinvointialueuudistus, joka vei taas kaistaa aika paljon. Et jotenkin, nyt mä ehkä räjäytän koko pajatson tässä yhdessä puheenvuorossa. Mutta tavallaan, että meidän pitäisi nyt jaksaa olla pitkäjänteisiä tässä muutoksen viemisessä ja eteenpäin kuljettamisessa. Joo. No mä ajattelen, että aika paljon samoja asioita kuin Mari, että kyllä meidän täytyy tarkastella niitä ammattilaisten työtehtäviä uudella tavalla. Ja kyllä meidän omalla alueella, kun me ollaan näitä mielenterveystuen portaita jo aika pitkälti hahmoteltu, että mitä ammattilaiset milläkin portaalla tekee ja minkälaisia interventioita toteuttaa, niin kyllä sitten se vaatisi myös niitä lainsäädännön muutoksia aivan ehdottomasti. Että meillä on hyvin ammattieettisiä työntekijöitä terveydenhuollossa, ja he haluaa noudattaa tarkoin heille tavallaan määrättyjä lainsäädännöstä tulevia tehtäviä, kuten vaikka terveystarkastukset. Ja sitten ehkä tässä ajassa sitä työtä täytyisi painottaa toisella tavalla, että ainoastaan se meidän oma kehittämistyö ja niiden asioiden uudelleen miettiminen, niin se ei pelkästään auta. Että toivotaan tähän myös sitä tukea, että lainsäädäntöä pystyttäisiin tarkastelemaan toisin. Joo, paljolti samanlaisia ajatuksia. Haluan ensiksi hiukan taustoittaa omia ajatuksia, että mä tuun nyt ainoana panelistin edustajana pääkaupunkiseudun ulkopuolelta. Ja mä ajattelen, että kun me lähdetään pääkaupunkiseudun ulkopuolelle, niin tilanne joiltakin osin kyllä näyttäytyy erilaiselta. En lähde kovin kauas, kun tulen sieltä Pirkanmaan hyvinvointialueelta, joka on itse asiassa Suomen suurin hyvinvointialue, joka yrittää nyt integroida 23 kunnan terveys- ja sote-palveluita yhteen. Kun tässä pääsin hiukan haastattelemaan teitä, niin teillä on hiukan vähemmän niitä kuntia. Niin mä ajattelen, että nyt tullaan erilaisten haasteiden eteen. Ja se, mikä tällä hetkellä huolestuttaa, on tavallaan se, että me olemme vasta ihan alkuaskelissa hyvinvointialueella ja lasten mielenterveyspalveluiden järjestämisessä. Historian suurin muutos meneillään. Ja millä tavoin me tässä historian suurimmassa muutoksessa turvaamme, että myös nämä lapset, jotka elävät tämän muutoksen läpi, saavat niitä palveluja. Ja toinen asia, joka haastaa, sen lisäksi, että me integroidaan kaikkea nyt yhteen, haastaa meitä on se, että samanaikaisesti, olen siis täysin samaa mieltä tästä, että ennaltaehkäisevät ja terveydenhuollon palvelut pitää
pitää erottaa, mutta perinteinen kasvatus- ja perheneuvolajärjestelmä tavallaan rikkoutuu, koska he muuttavat suurimmalta osalta sosiaalipalvelulain alaiseksi, ja sitten me rakennetaan rinnalle lasten mielenterveyden palvelujärjestelmää, joka on terveydenhuollon alainen palvelujärjestelmä. Se ei ole isoissa kunnissa ongelma, mutta pienissä se onkin, koska siellä on 3 työntekijää kasvatus- ja perheneuvolassa, ja nyt niiden pitäisi vähän niin kuin jakautua 2. Niin ymmärrätte varmaan, että se tuottaa pieniä haasteita. Eli millään ilveellä emme pysty täysin entisenlaista palvelujärjestelmää pitämään, vaan meidän pitää oikeasti pystyä nyt miettimään jotain uutta, jossa joudumme keskittämään tiettyjä palveluita. Et mä ajattelin, että se on semmoinen erittäin tärkeä. Ja mä oon aivan täsmälleen samaa mieltä siitä, että edustan erikoissairaanhoitoa, yliopistosairaalaa, olen itse asiassa tehnyt koko urani yliopistosairaalassa, mutta olen täsmälleen samaa mieltä, että ennaltaehkäiseviin ja matalan kynnyksen palveluihin pitää saada niin kuin vahvistettua, jotta saadaan oikea-aikaisesti sitä hoitoa. Mutta nyt kun me ollaan tässä tilanteessa, että meidän palvelujärjestelmä on epätasapainossa, niin se ei vielä tässä tilanteessa auta, että me vähennetään suoraan sieltä erikoissairaanhoidosta, vaan meidän pitäisi pystyä väliajassa vahvistamaan ennaltaehkäisyä, huolehtimaan riittävästä erikoissairaanhoidon palvelusta. Kun niiden palveluiden tarve vähenee, niin siinä vaiheessa me voidaan vähentää. Joo, ja tämä on kato tärkeä niin, juttu. Tämä on tärkeä juttu, joo. Mutta tavallaan sitten täällä Etelä-Suomen alueella tässä on vielä tämmöinen erikoishaaste, kun me ollaan niin kuin eri organisaatioita, että siellä teillä on enemmän kuntia. Meilläkin on 10 kuntaa. 20 000 ihmistä yhteen organisaatioon. Mm. On sekin aika haaste. On. Meillä on 10 000. Joo. Tähän alkaa mennä hyväksi paneeliksi. Mutta ehkä aloitan noista hyvinvointialueista, kun sanoit, että se on vienyt kaistaa, niin valitettavasti voin kertoa, että se tulee viemään kaistaa jatkossakin. Että jos mä eduskuntakeskustelua yhtään oikein on kuunnellut, niin asia ei ole vielä niin kuin loppuun käsitelty juuri näiden rahoituskysymystenkin osalta. Ja voi tietysti johtaa vielä organisatorisiinkin muutoksiin, ja valitettavasti tämä on niin kuin vuosien hanke. Ehkä pari asiaa tuli tässä mieleen. Yksi sellainen havainto niistä yhteydenotoista, joita tulee eduskuntaan kansanedustajille. Jos menee tästä 10 vuotta taaksepäin, niin tuli esimerkiksi lastensuojeluun liittyvien enemmän sellaisia yhteydenottoja, että miksi meidän perheemme asioihin puututaan ja missä on perheemme oikeudet ja miksi viranomaiset vainoavat perhettämme. Ja nyt tulee enemmän niitä yhteydenottoja, miksi emme saa apua, olemme pyrkineet niin kuin erilaisiin palveluihin, emme ole niihin päässeet, olemme jonossa, tilanne on kestämätön, tee jotakin. Ja se on niin kuin joskus sitten kansanedustajana ottaa yhteyttä vaikkapa Helsingin sosiaalitoimeen tai lastensuojeluun tai johonkin tämmöiseen, että hei, että muhun ottaa yhteyttä asiakas, joka kokee, että ei saa niitä palveluja, joita perhe tarvitsisi ja muuta. Se on tietysti aika dramaattista, jos tämmöinen tilanne on. Ja ne ei aina ole sitä, että ei osaisi mennä oikealle luukulle, vaan jonot on olleet sitten tai heidän palvelutarvetta on arvioitu toisella tavalla kuin mitä he itse arvioivat. Ja tämä on tietysti huolestuttavaa. Toinen asia, mikä tulee mieleen, on tietysti tämä kysymys, tarvitaan ammattiauttajien apua, mutta sitten kaikkien niidenkin apua, jotka ei ole niitä ammattilaisia. Ja siinä tietysti koulut on usein niitä ensimmäisiä, jotka kohtaa näitä asioita. Opettajien rooli on tässä merkittävä. Mutta sitten sellainen, joka tulee mieleen niin kuin näissä mielenterveys- ja masennuskysymyksissä, on, että se lähiympäristöhän huolestuu usein ensimmäisenä. Ja niin kuin se lähiympäristölle tapa ottaa kontakti johonkin, joka voisi auttaa, niin se on aika hankalaa. Että ne voi olla se kaveripiiri, ne voi olla jonkun toisen perheen vanhemmat, jotka näkee, että nyt asiat ei ole hyvin, tuolla tarvittaisiin apua, mutta sellaista niin kuin selvää järjestelmää, mihin voi kääntyä, ei ole ikään kuin sitä mielenterveyskioskia, minne voisi kävellä ja sanoa, että tuttava perheessä tai naapurissa on tämmöinen ja tämmöinen asia. Ja kuitenkin ne asiat on usein tiedossa sillä lähiympäristöllä, luokkakavereilla, koulussa ja muualla, niin ehkä tähän huomion kiinnittäminen olisi tärkeää. Joo, mä ajattelin, että toi on tärkeä asia, toi saatavuusasia, minkä nostit esille, että reilu 20 vuotta yliopistosairaalassa,
Ja nyt viime vuosina ensimmäinen ilmiö, joka on nähtävissä, niin meille tulee lähetteitä yksityislääkäreiltä Helsingistä. Ja se tavallaan se kertoo siitä, että kun yksinkertaisesti niitä ammattilaisia ei siellä Pirkanmaan alueella ole saatavilla, niin perheet hakeutuvat Helsinkiin yksityislääkäreille, lastenneurologit, lastenlääkärit, lastenpsykiatrit hakeakseen lähetteen Pirkanmaalle. Ja on muutamia soittojakin tullut, kun vanhemmat kysyvät, että kenelle minä voin mennä, kun koululääkärillä on kuukausien jono, perheneuvolaa ei voi lähestyäkään, tai voi lähestyä, mutta et saa sieltä apua, niin mihin minä menen. Ja se on uusi ilmiö, ne on ihan asiallisia oikeita lähetteitä, mutta ei ole ennen tullut. Et koska Tampereen alueellakaan ei ole yksityisiä lastenpsykiatreja, lastenlääkäreitä on, lastenneurologeja vähän, niin silloin haetaan apua toista kautta. Joo, mä ajattelen tästä hyvinvointialueuudistuksesta sen sanoa, että tavallaan tässä läntisellä Uudellamaalla, jota itse edustan, niin meillä on 10 kuntaa ja on pieniä ja sitten on Espoo on iso. Niin tavallaan, että tässä on kyllä hyviä juttuja, vaikka tämän menetelmän, minkä seminaarissa nyt ollaan, että se pysyy hengissä. Et silloin, kun koulutetaan yksittäisen kunnan ammattilaisia, ja tekemään jotain menetelmää, niin silloinhan on iso riski, että tämä ammattilainen lähtee sieltä pois ja sitten se häviää kokonaan. Niin tällaisissa leveämisharteissa kuitenkin, kun ylitetään ne pienten kuntien rajat, niin tavallaan on mahdollisuus niin kuin tehdä tällaisia, niin kuin, tämmöisiä hoidollisia ratkaisuja, niin kuin, jotka pysyy hengissä. Ja myös tämä perheneuvoloiden jakautuminen, niin tavallaan, että jos ajatellaan, että tässäkin halutaan tuoda tämä erikoissairaanhoidossa ollut menetelmä sinne perustasolle, koska se on aivan mahdollista toteuttaa siellä, niin silloinhan se perheneuvola ja se opiskeluhuolto on ihan oikea osoite sille tekemiselle, mutta tavallaan pitää varmistaa, että ne ammattilaiset oikeasti kykenee niin kuin tavallaan tekemään sen joko osana sitä ihan perustyötä tai sitten jotenkin eroteltuna työjärjestelyyn. Mutta et sitä, kun mä sanoin, että tämä vielä kaistaa tämä hyvinvointialueuudistus, niin me ollaan vielä siinä vaiheessa, että me vähän ihmetellään, että miten näissä kunnissa on tätä tehty kussakin ja sitten rakennetaan sitä. Että sä oot vähän pidemmin ollut kasassa teidän organisaatio Uudellamaalla, niin siinä näkee jo sit sellaista niin kuin jäsentyneempää eteenpäin menoa ehkä. Joo, nämähän on ollut aika pirstaleisesti ja tosi vaihtelevasti eri paikoissa niin kuin järjestetty. Toi havainto siitä, että niitä valituksia tai yhteydenottoja tulee eri asiasta kuin ennen, niin se näkyy meillä myös sillä tavoin, että joskus siellä vuosituhannen vaihteessa niin lastenpsykiatrille tultiin yleensä jonkun muun käskemänä ja yleensä hiukan vastentahtoisesti. Että vanhemmat ei suinkaan niin kuin riemumielin sinne tuoneet lapsiaan ja tänä päivänä se tilanne on ihan toinen. Ja oletaan, että lastensuojelun kanssa tai ehkä vielä se, että kun nyt on se perheiden sosiaalipalvelut, jotka on se niin kuin tavallaan matalampi kynnys varmaan ottaa yhteyttä, niin arvelisin, että siinä on vähän sama en tiedä, mutta tämmöinen tuntuma on. Mutta mitä sitten, mä ajattelin, että rahasta ei ole kauheasti puhuttu, Mari on ottanut sen vähän esiin, mutta se on kuitenkin aika tärkeä asia, että ei ole odotettavissa, että tässä nyt kauheasti kylvettäisiin rahassa seuraavina vuosina tässä niin kuin sote-maailmassa, niin sehän yleensä tarkoittaa, että jos jotain pitäisi tehdä uutta, niin pitäisi jotain jättää tekemättä. Tunnistatteko te sellaisia asioita, jotka voisi tehdä toisin tai jättää kokonaan tekemättä, tai voisiko resursseja allokoida, niitä olemassa olevia resursseja allokoida jotenkin toisin, jotta tämän systeemin saisi pelittämään paremmin, että jos me olette tuonut esiin toisaalta sitä niin kuin tarvetta tälle terveydenhuollon mukaantulolle ja sitten toisaalta sen integraation tarvetta ja sitten vielä vähän erilaisia tarpeita isojen ja pienten alueiden välillä, niin onko teillä tähän jotain kommenttia, että miten niin kuin voisi näillä olemassa olevilla resursseilla tehdä asioita jotenkin paremmin tai toisin? Mitäs tästä nyt uskaltaisi sanoa? Se on aika haastava kysymys kaiken kaikkiaan, varsinkin nyt kun tällä hetkellä tietysti tuolla
tämän pääkaupunkiseudun ulkopuolella niin on toinenkin tosi suuri haaste, kun se raha on todella suuri haaste. Mutta rahan lisäksi ammattitaitoisen henkilökunnan saaminen on erittäin suuri haaste, että vaikka saisimme lisää vakansseja, niin siihen ei välttämättä saada rekrytoitua ketään. Mutta miten me voisimme tehdä toisin, niin mä mietin tavallaan sen, että meillä ainakin tällä hetkellä se kasvatus- ja perheneuvoja ja lasten mielenterveyden palvelujärjestelmä, niin se on aika lailla rakentunut jotenkin sillä tavalla, että siellä on lasten psykiatreja, jotka on ehkä hiukan liian, tai siis mä tarkoitan, että he voivat olla konsultoivina henkilöinä, mutta lasten psykiatrit ei riitä joka paikkaan. Eli millä tavoin niin kuin ihan siellä etuvaiheen palveluissa voidaan tehdä asioita toisin, niin silloin tietysti käännän katseeni terveyskeskuksiin, yleislääkäreihin, koululääkäreihin, että millä tavoin niin kuin sieltä voitaisiin saada yhdeksi asiaksi sinne terveyskeskuksiin myös lasten mielenterveystyö. Et se on somaattisesti orientoitunut, on varmasti kollegoita, jotka keskittyy lastenkin, mutta miten me voitaisiin jotenkin niin kuin ohjata sitä. Mä ymmärrän, että heillä on työtehtävää enemmän kuin riittäväksi, ja niin kuin nostit tuossa esille tärkeän asian, mikä on meidän neuvolajärjestelmän ja kouluterveysjärjestelmän kulmakivi, on se, että koko ikäluokalle tehdään terveystarkastus, terveydenhoitajan tarkastus, koululääkärin tarkastus. Onko tässä ajassa nyt jotain semmoista, että pitäisi miettiä niitä toisin ja kohdentaa niitä palveluita, että lasten psykiatrit tai nuorisopsykiatrit ei ratkaise tätä eläköityvä erikoisala, että jollakin tavoin enemmän sinne perustasoon, mutta en tiedä, tällainen ajatus nyt tulee. Joo, toi terveystarkastusasia on sellainen, että ollaan kovasti sitä pohdittu, että mitä voisivat olla sellaiset digitaaliset ratkaisut, jotka tukisivat sitä terveystarkastusta ja niiden avulla saataisiin se tarkastusvelvollisuus sitten täytettyä, mutta ei olla vielä siihen ratkaisua löydetty. Mä ajattelin, että me ollaan useampi vuosi tehty yhdelle ikäluokalle sellainen terveystarkastus, joka tavallaan niin kuin järjestelee asiakkaat kiireellisyysjärjestykseen. Eli tavallaan otetaan sitten sen kaikille tehdyn kyselyn jälkeen ne, jotka tarvitsevat enemmän tukea heti syksyllä, kun kouluvuosi alkaa, niin hoidetaan. Ja sitten ne, jotka on siinä semmoisessa ei-kiireellisessä vaiheessa, ja sitten loput, resurssit antaa myöden. Toki jos joku vanhempi tai lapsi pyytää päästä, niin sitten järjestetään se aika. Mutta tämä on ollut niinku aika hyvä ja tuo aika, ja toivotaan, että me pystyttäisiin sitä laajentamaan. Tämäkin vaatii hiukan semmoista lainsäädännöllistä joustavuutta, että saako näin tulkita tätä asiaa, mutta se on ehkä niinku yksi sellainen vastaus. Ja sitten mä ehkä siihen mun ensimmäiseen puheenvuoroon palaisin, että onko lapset tärkeitä meidän yhteiskunta, onko lasten asiat tärkeitä, pääseekö ne sinne palveluun siellä, vaikka nyt siellä terveysasemalla, joka on siis tosi kiireinen paikka ja tehdään paljon hyvää työtä, mutta saako lapset kaistaa sitten siellä. No niin, tämä olikin oiva kysymys. Tämä on hyvä kysymys, ja jos katsoo politiikan kentällä, että mitä ideoita tai asioita on tähän keskusteluun tuotu, niin on ollut tietysti nämä matalan kynnyksen palvelut, mielenterveyskioskit, välillä on puhuttu teinineuvoloista, että pitäisikö neuvolajärjestelmää ulottaa jotenkin vähän vanhempiin ja ottaa sitten näitä mielenterveys- ja masennus- ja muita asioita esiin. On puhuttu perheiden kotipalvelujen lisäämisestä, voisiko se sillä syrjäytymisvaarassa olevissa perheissä auttaa, että varmaan näitä uusia malleja on. Kun mainitsit digitaaliset palvelut, niin en malta olla kertomatta, kun kesällä piti opetella ChatGPT:n käyttöä, ja kysyin sitten ensimmäisenä kysymyksenä tämmöisen, joka piispa Ambrosius aina muilta kysyy, että miten on sielusi laita, ja sitten ChatGPT vastasi, että olen kone, minulla ei ole sielua. Tämä oli selvä. Mutta kun se kysyi monikossa, miten on sielumme laita, niin kone alkoikin vastata kaikkia sielukäsitystä eri uskonnoissa ja filosofioissa ja muuta, mutta päätti sen vastauksensa, mutta jos sinulla on sielullisia ongelmia, käänny ammattiauttajan puoleen. Joten kone ilmeisesti tunnistaa näitä ongelmia. Joo.
Okei, no nyt meillä alkaakin aika loppu. Mä tosin teiltä lopuksi vaan semmoiset lyhyet, vähän saa olla ylevätkin kommentit siitä, että mitä aiot niin kuin omasta asemasta. Te olette kaikki sellaisessa asemassa, että te oikeasti pystytte vaikuttamaan siihen, miten lasten asiat menee Suomessa eteenpäin, niin mitä te aiotte tehdä? Mä lupaan pitää lasten asiaa esillä kaikissa paikoissa, missä kuljen. Mä oon ajatellut, että se, minkä tuossa sanoinkin, että Suomi voisi olla maailman paras maailma lapsille ja nuorille. Ja jos sen ottaisi lähtökohdaksi, kävisi läpi kaikki, mikä koskee lapsia ja nuoria, juuri lasten ja nuorten tärkeys yhteiskunnassa, sen esiin tuominen, niin mä luulen, että se olisi sellainen hyvä tavoite. No mä ajattelen, että mä oon vähän samaa mieltä sun kanssa, että mä oon siinä asemassa, että minun tehtävä on pitää lasten asiaa yllä. Ja eri tahoissa pyrkien vaikuttamaan niihin päättäviin tahoihin, jotka on niin kuin meidän alueella. Et mä ajattelen, että tämänhetkisessä hyvinvointialueen taloudellisessa tilanteessa ja resurssointitilanteessa mä ajattelen, että nyt pitää tiukasti pitää kiinni siitä, että lapset pysyvät. Lapset eivät puhu omalla äänellään. He tarvitsevat puhua ja siinä mielessä mä ajattelen, että se on mun tehtävä tuoda sitä esille, sitä näkemystä ja ymmärrystä. Ja sitten mä ajattelen, että just nyt tämän asian äärellä, jota ollaan, vähän liian pitkä puheenvuoro, mutta tämän asian äärellä, jota ollaan nyt tämän Cool Kids-asian äärellä, ja mä ajattelen, että on mun hankkeessa tehty loistavaa työtä, ja saatu niin kuin koko valtakuntaan osaajia sinne perustasolle, niin mä ajattelen, että mun tehtävä on ylläpitää nyt siellä Pirkanmaan alueella sitä, että miten me saamme nyt jatkossa, kun hankerahoitus päättyy, niin miten me saamme varmistettua, että ne meidän osaajat nyt tekevät sitä, mitä niiden pitää olla, ja tavallaan sitä ajatusta siitä lasten ja nuorten mielenterveystyön osaamiskeskuksesta, niin sitä pidän puhetta yllä, ja tämmöisiä voisin luvata. No mä ajattelen ihan tylsästi omasta työtehtävästä käsin, että kyllä se on varmaan se palveluiden saneeraaminen ja uudistaminen se aivan olennainen, että sillä pyritään tukea niitä lapsia, nuoria ja perheitä, jotka sitä apua ja tukea tarvitsevat. Meillä on kova tahtotila omalla alueella päässä hoidon tarpeen arvioinnissa määräaikoihin. Se, että hoitoa on oikea-aikaisesti saatavilla ja meidän ammattilaiset ovat hyvin koulutettuja. Minusta on myös tärkeää huomioida se näkökulma, että nämä perustason yksiköt olisivat myös hyviä työpaikkoja ja motivoivia ja innostavia työpaikkoja niille sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisille. Hyvä, kiitos. Joo, tässä tuli tosi tärkeitä asioita liittyen siihen juuri, että meidän pitää, että lapsethan pitää kyllä ääntä, mutta se on sellaista ääntä, jota niin kuin vaikkapa väkivaltainen käyttäytyminen, sitä ei ehkä ymmärretä ihan siten, kuin se olisi tärkeä ymmärtää, että sillä tavalla ne tarvitsee tämmöisiä äänekkäitä tulkkeja, jotka pitää heidän asioitaan esillä, mutta tosiaan sitten tämä, joka kuulostaa tämmöiseltä johtajan puhelta, siis esimiestyöhän on tosi tärkeää, että ne asiat ei itsestään pysy siellä, kaikki tuppaa rapistumaan, jos ei siitä pidä huolta, ja se on niin kuin kovaa työtä, että se pysyy, kaikki se, mitä on saavutettu hyvää, pysyy yllä. Tosi paljon kiitoksia, tässä oli hirveän paljon tärkeitä ajatuksia, ja uskon, että yleisö sai tästä paljon. Kiitos. Kiitoksia. Oliko nämä paidat? Kiitos loistavasta paneelista. Oi, tässä on vielä pieni muisto teille kaikille. Kiitos loistaville panelisteille. Nyt meillä on pienimuotoinen tauko. Voi käydä vähän jalottelemassa ja toiminnallisten pisteiden pitäjät voi siirtyä tonne. Sinne voi käydä jo kurkkasemassa, mutta ollaan sen verran iso joukko, että sinne ei kaikkeen kannata, että ne pisteet on sitten siinä lounastauon ensimmäisen luennon jälkeen pitkään auki, mutta sinne voi käydä jo ensimmäiset halukkaat tutustumassa. Palataan 10.30 Heidin luennon pariin.